Ei oo misteliä tällä kertaa. Kokonaan. Älä ole. Nyt taas skorpioina. Aivan oikein. Voi. Ai vittu mun korva. Tää on pahempi kuin naka. Ei oo. Uskokaa tai älkää. Kaverit veti pakkaattumia. Mulla vielä on matelia tuolla. Ei vittu. Manner ei oo mitään tähän verrattuna. Tää on ihan perseestä. Toi sana tulee elämään. Tää on ihan perseestä. Tavan pakkaattum tekee muka tämmöstä. Ai jumalauta. Kaveri veti eilen skorpparia, nagaa ja tommosta ja nyt on sakunnos Hei. pakkasta. Hei, tuli mieleen. Onko se kristalli voinut sekoittua nakan kanssa? Mielenkiintoinen kysymys. Onko se Tässä mahdollista? periaatteessa ehkä. Mun mielestä on samat puskat. Mun mielestä nämä on kaikki samat puskat. Tää on seuraava. Periaatteessa tässä oli jotain nakan omin. Oliko herpollakin toi? Ei oikeesti. Ei ole varmaan kivistaa herpollakaan. Nää on varmaan siinä nakan puolimasta, kun ne on ihan vierekkäin se naka ja tää. Kanssa. Ei ehkä välttämättä ole mitään. Onko se voinut sekoittua? Tää on ihan vittumainen puoli. Ei tää oo kristalli yhtään. Tää on ihan järkyttävää. Ei helvetti! Pojat söi kristallia. Ihan oikein. Se on voinut ristipölyttyä sen nakan kanssa. Mä en tiedä miten, mut... Mut periaatteessa se ei pitäisi vaikuttaa silti tohon itse podiin. Ei pitäis siihen uuteenkaan. Niin. Mut sitäkin on leikelty. Se voi olla, olisiko se leikkaaminen vähän niinku aktivoinut sitä? En tiedä, ei tää oo kristalli. Ei tää vittu ei oo kristalli. Vielä ei kuoleta hirveästi. Ai tää on kyllä kivaa. Se ei oo nielakaskaan vieläkään. Ei se näin paha ollut. Venomi. Ei vitussa ollut. Goat speedi. En pysty nyt enää. Ai vittu mun huulet. Joo, niin. Pojat söi kristallia makaa lattialla. Ei vittu, jätkät ei näin. Pelotus. Halloween! Tuliko toi kameralle? Tuli. Silmät oli. Tulee nauhalle. Halloween! Ei se ei ollut enää sama. Oliko nää pahoja? Ai saatana. Tämähän näyttää ihan piattomalta. Kumpi se nyt oli? Oliko se kristalli vai oliko se? Tää ei muuten oo kristalli. Se ei ollutkaan Halloween tila. Maku on kyllä vitun huono. Maku on ihan saatana huono. Ihan vitun pahan makusta. Tuossa heti ensimmäisenä kun haukkaan sellainen pikkusen niinku kirpsakan raikas, mut sit Ei, mut ei. se muuttuu saman tein. Joo. Ja se samaten sellainen karvas maku. Jep. Et se on se ensimmäinen. Mä en keksi mitään muuta sitä, Se kun on jees. toi on risteytynyt maku. This will cleanse our spirits. Are we sane? No, no we are not. No niin. Anna mennä. Melkein on mehukasta. Jumalauta.
Voi hyvää päivää. Mm. Oh. Koko ajan juo, niin silti. Mun huulet. Sama. Ai saatana. Jääpallo tuohon huulien väliin. Tuuvittaa kanaria. Toi on... Ai perkele. Se ei ollut ahiperkele. Se oli Pepper Kingin rokoto. Kee? Eikö se Pepper Kingin rokoto ollut? Joo. Tuo voittaa kyllä kanaria. Tää puto on vittumainen. Ei lämmittävä, ei yhtään lämmittävä. Pistävä. Juu. Tää pistää niinku huuli ihan perkele. Joo, huomasin eilen siitä täytetystä. Et se... Ei. Tuli jäi vielä. Oi, kohta Jyri. Ai vittu mun huulet, jumalauta. My beer! Ei tää ollut vittu rokoto. Kyllä se oli. Josta Chassin puoliksi haukkaamasta rokotosta sen huomaa, että se on rokoto. Ai vittu mun huulet. Kela on ulkona hyvää kaljaa. Mulla tuo, hei, mulla tietokone vieressä. Kylmää. Kylmä. Mä just toin sen sisälle sen palaatikon, se on kylmää olutta. Hyi. Uusi tapa nauttia oluesta. Huulet on pahimmat. Ai jumalauta.